Kuopiossa ollaan meidän vilamyymälässä. Tulin Senjan kanssa liikkeen laittoon. Täältä tulee upea myymälä nytten. Oi että. Ja sitten meillä alkoi toi upea Annika on kampanjaa. Meidän myymälössä, josta katukuvissa näkyy sitten. Täällä on sitten tämä onnistumisen seinä, eli jokaiselta myyjältä on aina 3 parasta kuittia ja sitten tämän myymälän niin kuin tämänhetkisistä niin kuin se paras kuitti. Siellä on ihan hyvin tehty kauppaa ja ollaan me kyllä saatu kunniamainintakin. Vau. Parasta palvelua. Ja mennään markkinointipalaveriin, jossa on koko Matkuksen kauppakeskus. Matkuksen omaa henkilökuntaa käytetty näissä meidän mainoksissa ja vilalla stylattua. Wow. Meillä on ollut Kuopion Matkuksessa myymälä nyt 4 vuotta ja hyvää kehitystä ollaan tehty vuosittain, että myynti kasvaa ja siellä on hyvä yhteishenki ja isoja hienoja tapahtumia, muun muassa toi Rekrymessut on tulossa yhteistyössä Ikean kanssa nyt ensi keväänä. Mentiin illalla Senjan kanssa meidän Kuopion myymäläpäällikön Sarin luokse yöksi ja pysähdyttiin katsomaan suljetun Anttila-tavaratalon ovia. Mä katson tonne, toi on siis autio. On vähän too much. Tapaa monta hiusväriä mä oon ostanut. Kultaani kuule hakenut siellä. Noniin, me ollaan nyt Kuopiossa ja me ollaan ihan innoissaan, koska me nähtiin. Kattokaa! Vilan mainos!